Jesperi Kemppainen, Santa Claus Kiitti,
1943. Minus 44 Grand Wave on myös radalla. Ja minulla on, että voisin tehdä semmoinen. Kasperi Start. Käsi. Ja Vekselin vertaus. Tampereen talousjaosta on tämmöinen jyrkän päällä. Kakkoseksi 1.28.38 ottaa säällä 44.22.9. Jesperi Kämppäri ottakaa kakkoseksi Lukas Kärsämä kolmantena ylösmäärä. Neljäntenä kaavetta Kasperi Hämäläinen ja Aleksi Lindberg ja Rada. Kasperi Hämäläinen kolmanneksi yhteisellä 1.28.60 kakkoskärsän aika 44.73. Aleksi Lindberg, 6, Turun Aalto, 1.27.66, yhteisarki 2.8, aika 43.90. Selvitys Kiflatteri Kemppi. Kasperina 2, yhteisellä 1.27.89, kakkoskarksin aika 44.20. Seuraava maalia näistä Selvitys Kiflatteri Kemppi.